No niin, sitä oltaisiin taas täällä metässä ja kun on tämmönen pimeä, niin se on uuden lamppuvideon aika. Edellistähän on jo pari vuotta aikaa ja uusimpana lelunahan löytyy totta kai toi Fenixin HP35R ja sitähän voisi ruveta jo saman tien tässä pistämään päälle, että kokeillaan ekana spottivalloa. Ja tää on se perusvalo, mikä tässä on kaikista alhaisin moodi. 50 lumeen, niin näkee jonkun verran, ei mitään hirveämpiä. Ja sitten pistetään 1 pykälä lisää, eli 350 lumeen, niin tää on jo sitten aika hyvä itse asiassa. Et siellä koira menee näköjään tommosen elähänmenessin. Eihän tuo edes jäähtynyt ojaan menneen, mutta kyllähän tällä näkee jo aika pitkälle. Tästä 1 pykälä lisää, eli 800 lumeen, niin ja tää on se viimeinen teho, mikä pysyy päällä. Tai siis pysyy päällä, vaan pitää tämän kirkkaaven tämmösenä. Ja kyllähän tällä näkee. Poikkeuksellisen hyvin näkeekin. Jos miettii, niin tää on melkein kuin auton valo. Ja tästä on vielä isompi moodi, joka kestää 60 minuuttia, vaan 60 sekuntia itse asiassa. Ja sitten rupeaa hidastumaan tai valoteho hiipuu. Se tipahtaa vähän tämän yläpuolelle, mikä nyt näkyy. Ja kokeillaanpa sitä sitten. Jep. Joo. Näillä sitä mennään. Tämmönen. Kokeillaan sitten lähivallo. Eli pistetään päälle tosta. Ja tää on se alinteho. No mitäpä se lara. Täällä nyt ei hirveästi näitä on 5 lumeen, niin ei tällä oikein näe mitään. Mennään sitten seuraavaan, koska tuo on niin alhainen. Tässä on seuraava ja tää taitaa olla... Onkohan tää 50? En ole itse asiassa ihan varma. Mutta tääkin on vielä vähän tämmöistä, ei tää nyt oikein näe täällä. Tai siis näkee, mutta voisi sitä nyt näkee vähän enemmänkin. Niin pistetään 400 lumenin moodi päälle. Noniin. Sittenpä sitä näkyykin. Ja tämä on taas se tila, mikä pysyy yhtä kirkkaana alusta loppuun asti. Vai olikohan tästä tunnin jälkeen laskea tästä, mutta eipä tuossa ole mitään. Voipi aina uudestaan pistää päälle tämän tilan, niin näkyy sitten millä tavalla näkyy. Ja tästä on tietysti se turbomoodi taas, mikä kestää jonkun aikaa päälle, eli 1 minuutin, ja sitten se laskee se valoteho pikkusen tämän yläpuolelle. Kokeillaanpa sitä sitten. Jaha. Semmosta. Joo. Tässä on ihan hirveä tää kantama tälläkin tilalla. Paljonhan tuonne on matkaa. 100 metriä ainakin. Enemmänkin. Semmonen valo heti. Ja sitten tässä on vielä jäljellä se yhdistetty, missä on jokaisen kummankin moodin niin kuin alimmat, keskitaso, korkea ja sitten se turbomoodi, eli kokeillaan sitäkin. Eli tää on se ihan se karvalakki, että on tuo 50 lumen on spotti ja 5 lumen on sitten se lähivalo. Ja onhan tää vähän tämmönen tuikku. Ei nyt ihan hirveästi tule mitään ylimääräistä, vaikka yhdistäkin nuo valot. Tai niiden tehon. No, kokeillaan seuraavaa, eli mediummi. Tää onkin jo sitten 400 lumenia. 350 spotista ja 50 lumenia tulee siitä lähivalosta. Ja tää on ihan hyvä. Tätä voi käyttää. Et kyllä tällä näkee. Ei oikeastaan enempää tarvii, mutta meillä on mahdollisuus siihen isompaan. Niin myöhän se pistetään päälle, eli tämä on se korkea tila. Ja tää on 1200 lumeni ja tipahtaa 1000 lumeni. Aika nopeastikin. Mutta tää on kyllä semmonen, että tässä ei paljon jää kaipaamaan.
Siis aivan järkyttävää, että minkälaisia otsalamppuja on nykyisin. Mutta koska markkinamiehet haluaa, niin meillähän pitää olla se turbomoodi, joka yhdistää kummastakin maksimi, eli 4000 lumenia noin minuutin verran. Ja se on tämmönen. Kyllä näkyy. Lara, hei, tuppas tänne. Ja tämä laskee sinne noin 1000 lumenin tietämille kanssa ajan kanssa, että tämä ei tätä kovin pitkään jaksa pitää yllä. Tai kuumenee niin paljon, että pitää laskea sitä tehoa. Tämmönenhän tämä nyt sitten on. Ja tulepas nyt pois sieltä. Et ihan kiva lelu. Ja teho tuntuisi riittävän. Noniin, olisikohan tää tässä vai mitä, Lara? Katohan tänne vielä. Sano. Sano. Älähän hyppää. Sano. Sano, että riittääkö. Sano. Hyvä.